Hyvä. Hyvää päivää. Minä olen Tuulikki. Tuulikki. Pimppi. Pimppi. No niin, ei lähdetä rönsyilemään, vaikka on perjantai. Joo, tuossa nyt työhommat on loppu ja tältä päivältä ja tosiaan eilen no saati sitten kuhaan peruukuppia syllyttämään. Isällä oli sitä ropsottia opettamassa, niin tekniikkaa rupesin näyttämään sinne, niin silloinhan se löi kiinni. Mikä kamera ei ollut valaaminen? Kolme kameraa oli valaaminen, niin kuin valaamiudessa, mutta yksikään ei ollut päällä. Aika lopussa sain sitten pääkameran päälle, mutta en uskaltanut ennen sitä ruveta reveltämään, kun muutaman kerran on niin käynyt, kun rupeat kamerata laittamaan päälle, niin silloin karkko. Mutta tämä kuhahan nyt oli periaatteessa 2 senttiä pitempi kuin se edellinen vitosen kuha, 200 grammoa painomempi, että samaa kokoluokkaa oikein sitä ennätys ja ennätys, että ehkä voisi sitten sanoa ennätys ensi kerran, että se on ennätys, kun se on 2 kiloa painavampi yli vitosen. Joku 6-7 kiloa, niin sitten on uusi ennätys, ehkä parempikin. Että minusta nuo 100 grammat vielä, niin ne on, se voi sanoa, että se on niin kuin samaa koko luokko. Ja nythän siellä on se aika, milloin niitä kannattaa jahata niitä isoja. Kevät ja syksy on ihan parhaat, että sataa varmasti. Niin kuin tuossakin, siitä tuli haavikin samasta reiästä melkein montun reunasta, niin siinä ne pohjassa jyllöttää ja välillä väliveissäkin saalistaa, mutta jos niitä tavoittelilla, niin nyt on se aika sitten iskeä kiinni. Katsotaan vielä loppusyksystä, että vieläkö siltä terää. Vieläkö monenko kerran se olisi menisi jo. Menikö se nyt 4. kerran tuossa kuhaennätys uusista tänäkään kaatena, että viime kaatena, tai tähän mennessähän se on se kuhaennätys, mulla joku 2,5 kiloa maksimissa, että tällä kaavella on ruvennut rytisemmän niin sanotusti. Ja eipä se oku, mulla on muutama hyvä alue, minkä minä olen löytänyt. Ja minä suurin piirtein tiedän, että missä ne isot kuhat on. Että ei se, mutta eipä se sekään aina, se on sitten vain sitä oikeasta ajoituksesta kiinni, että olet oikeassa aikaa oikeassa paikassa. Niin. Mutta syksyllä ja keväällä ne on parhaat mahdollisuudet suohan niitä isoja. Isoja, että. Mutta ehkä tässä viikonlopun viettoja. Näin ikäästi. Nythän minä kuvun kaikki kalastusjaksot sitten, että ei välttämättä tule ihan niin tiuhan niitä, että kun editoi se mennä se päivä. 7 tuntia ainakin riippuu videon pittuessa, mutta 7 minuutin videossakin mä 7 tuntia. Nyt kun on 3 kamerata, millä kuvaatta, niin ensin kaivettaa siltä jokkaista se tiedostot pihalle. Sitten Canonista tullut audio, eli tämä on lähin kamera, tässä on paras ääni. Yksi ääniraita on sillä koko videolla, sitten se tullut tästä Canonista. Ja ne pitää sitten lähteä pätkät käymään läpi ja ehtiä sieltä sitten oikea pätkä ja sitten keskenään niitä ruveta laittelemaan, että se saa kuvaa hyppimään sitten, kun kala ottaa kiinni, niin kamerasta kameraan, niin siinä on se, eihän siinä muuten sinällään varmaan, mutta siinä mennään sitä eniten sitä aikaa siinä puuhatessa ja näin. Sitten tuo äänen kanssa, että sen saa sopimaan, sitten osuu oikeeseen. No 360-asteinen kamerakin olisi yksi, mutta minusta se tullaan parempi kuin tekee 3 kameralla. Ja se kuva vaihtuu sillä mukavasti. Kukka muu ei tajua tuollaan tehdä edes kalastusvideota. Pitää itse tehdä, jotta uutta kehittää. Pitää tehdä uutta. Vähän jotta uutta tuo siihen. Niin. Nyt kun minä saan sitten, kun minä saan tuohon Sonyin kameraan sen linssin, niin jossa kohin, niin sitten pitää pettää 4 kameralla. Kyllähän se paljon hienompaa on, kun sinä saat se. Toivottavasti sitten siihen todelliseen ennätyskuhaan, niin mulla on kaikki kamerat pieni. Ajatellaan, jos se 3-4 eri kulumaa suot, niin kyllähän se paljon hienompi on kuin että se on piästä pelkästään kuvattu. Pelkästään niin kuin piakulumasta, että siinä näkyy sitten ne kaikki möykkämiset ja kaikki tämmöiset. Kuin hyppää järveä. Huono.
uuan ja uin siellä. Joo. Mutta ei, tässä tämän kummoisempia tuota. Pitää ruveta viikonlopun viettoja tuota. Lähän tuo väsyttää. Vähän huonosti tullut nukuttua, kun lapset aina tahtoo vähän valavottaa. Ja tietenkin niin vähän joottuhan siinä, vaikka lapsetkin valavottaa sitten, niin vähän tota äitin kanssa vähän niinku vaimon kanssa sitten vähän touhuumman kanssa kaiken näköistä pitkin yötä. Kaiken näköistä. Mutta ei tässä mitään. Siinä on tosiaan semmonen. Tuo on muuten hyvä ollut tämä laatikko, niin siellä on kaikki pelit ja pensselit. No, ei tässä ihmiset. Meikä rupee laittamaan tämän videon laita vielä linjalle ja sitten ei kun tuota niin. Ja sehän muuten sillä reissulla unohin sanonut nyt, niin Spin to Pay Pro vaan tämän Sander vaan niin isä katkas tämän. Senkin vielä teki. Katkas minun vavaa. Se sinä rymyys joten, niin kun se haavimiehenä sitten oli, kun se rupesi, niin miten lien rymyys, niin joten niin se rojahti, se on sen papaa sen vieressä, niin sen pielen, niin katki ja se meni. No, ei se haittu. Saatti aina kikuhaa vennessä, se on pian asia. Vavoista viisi. Mutta ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.